EU-kansalaisilla on Maastrichtin sopimukseen kirjattu oikeus vapaaseen liikkuvuuteen. Vammaisten ihmisten kohdalla oikeus ei toteudu vaivattomasti, kuten mainoskampanjoissa, vaan sen eteen on täytynyt monen taistella. Halu nähdä maailmaa vei minut lukion jälkeen opiskelemaan aluksi Edinburghiin ja sittemmin Lontooseen. Alkutaipaleella esteeksi asettui byrokratia. Tarvittiin valituksia ja viranomaispäätöksiä, jotta sain opiskeluajakseni avustajan, jota söypäivammani vuoksi tarvitsen. Englannissa näin, mitä on elää yhteiskunnassa, joka aidosti yrittää olla moniarvoinen. Totta kai ongelmia on, mutta niitä voi ratkaista sivistyneesti. Moniarvoisen yhteiskuntaan mahtuvat paremmin myös vammaiset. Lontoossa oli vammani kanssa kuin kuka tahansa muu, siltä ainakin tuntui. Opiskeluaika ulkomailla madalsi kynnystä maailmalle lähtemiseen. Vuonna 2018 selvitin Brysselissä projektityönäni EU:n vapaan liikkuvuuden periaatteen toteutumista vammaisten kohdalla. 7-kuukauden työrupeaman lopuksi EU-tuomioistuimesta tuli päätös, jonka perusteella henkilökohtaisen avun järjestämisestä ei voi kieltäytyä siksi, että opiskelupaikka on toisessa EU-maassa. Tuntui, että ympyrä sulkeutui.